ja mitä muuta kuin tää peli. Tässä ja nyt. YVAV kuntoon, pienet asiat. Ootsä valmiin? Ootsä valmiin tekemään tälle jengille? Come on boys, lähdetään! Mä en halua hävitä noille. Tänään, huomenna tai ikinä! Tää on meidän päivä. Tänään me halutaan voittaa. Come on, Sulla on poika hirveä ilta edes. Jokainen aloitus. Jokainen takaus. Jokainen kamppailu. Sinun halutaan voittaa. Sinun pitää haluta. Eikä se ole rattu. Ei pelkoa. Joka jätkä uskoo. Me ollaan täällä yhdessä. Me ei olla täällä yksin. Ja meillä on tuolla koko kaupunki meidän kanssa. Tämä on meidän kausi! Yksi joukkueelle. Yksi kaupungille.